No, luonnonvarakeskus on olemassa sitä varten, että me pystyttäisiin mahdollisimman hyvin hyödyntämään näitä meidän uusiutuvia luonnonvaroja. Eli rakennettaisiin tämmöistä kestävää biotaloutta niin, että meillä on mahdollisimman hyvä tulevaisuus. Pystytään käyttämään niitä luonnonvaroja ja toisaalta samaan aikaan suojelemaan niitä. Huolehtimaan siitä, että tulevilla sukupolvillakin on niitä luonnonvaroja käytettävissä ja pystytään myös sitä alkuperäistä luontoa säilyttämään. Toisaalta me tiedetään, että me tarvitaan koko ajan lisää biomassoja ja lisää rakennusaineita tälle yhteiskunnalle. Ja meillä on paljon mahdollisuuksia siihen ja Luonnonvarakeskus etsii niitä ratkaisuja ja menetelmiä, millä me voidaan tämä mahdollisimman kestävästi tehdä. Tämä Punkaharjun toimipaikka, niin tähän on keskittynyt paljolti metsägeneettiseen tutkimukseen ja metsän jalostukseen. Eli me tutkitaan puiden perinnöllisyyttä ja sitä, miten me voitaisiin hyödyntää sitä niin, että meillä olisi mahdollisimman hyvin kasvavia, kestäviä, hyvin tulevaisuuden ilmastoon sopeutuneita metsiä. Ja myöskin niin, että saataisiin sellaista puuraaka-ainetta eri käyttötarkoituksiin, mikä soveltuisi niihin mahdollisimman hyvin. Tämän hetken tällaiset oikein kuumat tutkimusaiheet, niin yksi on tämä metsäpuiden kasvullinen lisäys, mitä mä itse teen. Eli siinä tapahtuu tosi paljon nyt erityisesti havupuitten ja kuusen osalta. Siihen liittyy myös se, että noita kuusen erikoismuotoja voitaisiin tuotteistaa viherrakentamiseen ja koristepuiksi. Mutta sitten meillä on myöskin puun tutkimusta täällä ja ihan käytännön metsän jalostustoimintaa. Eli Lukehan huolehtii myöskin käytännön metsänjalostusohjelmasta ja sitä osittain toteutetaan täällä Punkaharjulla. Puun tutkimuksessa taas keskitytään siihen puuaineessa olevaan perinnölliseen vaihteluun ja sen mittaamiseen ja hyödyntämiseen eri käyttötarkoituksiin. Me on kehitetty kuuselle kasvullisen lisäyksen menetelmä, tämmöinen solukkolisäysmenetelmä, joka toimii tosi hyvin nyt labramittakaavassa. Eli me pystytään aloittamaan kuusen siemenalkioista viljelmiä, josta me voidaan tuottaa paljon uusia pieniä taimia. Pystytään ikään kuin monistamaan sitä siementä. Ja sehän on tosi tärkeä juttu sen takia, että meillä on hyvälaatuisesta kuusen viljelyaineistosta Suomessa pulaa. Tämä johtuu siitä, että kuusen kukinta se on ihan lajille tyypillinen ominaisuus, että se on tälleen eri vuosien välillä aika epätasasta ja välillä on tämmöisiä vuosia, että kuusi ei kuki juuri lainkaan. Ja silloin ei saada siementä eikä myöskään siemenviljelyksiltä saada siementä. Kun meillä on pulaa siitä hyvälaatuisesta viljelyaineistosta, niin yksi mahdollisuus olisi sit kasvullisesti lisätä kuusta. Se on nyt se, mitä me tehdään täällä, eli siemenalkioita monistamalla tuotetaan pieniä taimia. Ja me on saatu tämä menetelmä toimii nyt tosiaan laboratoriomittakaavassa. Seuraava vaihe on nyt sitten kehittää tämmöistä teknologiaa, jolla pystytään automatisoimaan näitä menetelmiä.